Morjesta ihmiset. Tässä matkan varrella on tullut runsaasti kyselyitä liittyen tekniikkaan, että millä kameralla mä kuvaan, millä mä tallennan äänet, mitä editointisoftaa mä käytän ja näin. Mä olen siellä videoiden kommenteissa ja yksityisesti vastaillut näihin kysymyksiin, mutta koska se tuntuu olevan sellainen aihepiiri, josta olette hyvin uteliaita, niin tehdään vielä tällainen tyhjentävä video tästä aiheesta, että millä vehkeillä nämä mun videot syntyy. Mä käytän kahta eri kameraa. Ylivoimaisesti suurimman osan materiaalista mä kuvaan tällä Sony AX33 videokameralla. Tätä videokameraa ei ole sääsuojattu mitenkään, ja vaikka se sietääkin pienen tihkusateen ihan hyvin, niin sitten jos tulee enempi vettä, niin mä käytän tämmöistä Sony X1000VR Action kameraa. Ja tämä pikku laite on kaukosäädin tälle Action kameralle. Katsotaan ensin tätä videokameraa, koska se on se olennaisin juttu tässä. Tämä Sony AX33 on tosiaan tällainen kämmenen kokoinen, vähän alle kilon painoinen videokamera. Tämän hinta uutena oli tonnin, nyt näitä saa jollain 800 €. Ja tämä malli varmaan menee vanhaksi ihan näillä näppäimillä, ellei ole mennyt jo, että tämä on kumminkin jonkun aikaa ollut markkinoilla. Tässä on muutama juttu, mitkä tekee tästä tosi hyvän mun käyttööni. Ensinnäkin tässä, tai niin kuin Sonyn kameroissa ylipäätään, on aika hyvä kuvanlaatu mun silmään, että se on semmoinen aika neutraali ja puhdas se kuvanlaatu, että se kamera ei niin kuin pyri lisäämään mitään kontrastia tai saturaatiota siihen kuvaan, että se kuva näyttää hyvin pitkälti samalta kuin miltä tuolla ulkona oikeasti näyttää, ja mä tykkään semmoisesta niin kuin realistisesta kuvanlaadusta. No mä kuvaan aika lailla 50-50 käsivaralta ja jalustalta, ja kuvan vakautus on tosi tärkeä ominaisuus sitten käsivaralta kuvatessa, ja tässä on ihan loistava kuvan vakautus. Että tässä on sekä optinen että digitaalinen kuvan vakautus, ja nyt kun mä laitoin kameran päälle, jos katsotte tuonne keskelle, niin toi kameran optiikka niin kuin kelluu tuolla rungon sisässä, ja se niin kuin poistaa tosi paljon semmoista pikkutärinää ja heilumista sitten käsivaralta kuvattaessa. Ihan loistava juttu. Toi on jo itsessään niin kuin todella hyvä kuvan vakautus, mutta sitten kun siihen lisää vielä digitaalisen kuvan vakautuksen, kun laittaa päälle, niin se myös niin kuin, vähentää sitä semmoista sivusuuntaista keikkumista. Ja tykkään kyllä tosi paljon siitä, että on helppo kuvata, kun voi käsivaralta kuvata paljon, ettei aina tarvitse sitä jalustaa. Se helpottaa tuolla ulkona sitä kuvaamista ihan siis tosi paljon. No äänenlaatu on tietysti tärkeä asia tuommoisessa luontovideossa, että halutaan sitä ympäristön ääntä siihen sopivasti ja selkeä selostusääni. Ja tässä on kyllä aika loistava tämä kameran oma mikrofoni, että mä tallennan tällä suurimman osan äänistä. Se on ihan sairaan kätevää, ettei tarvitse pakosti erillistä mikrofonia, koska tuolla ulkona kulkiessa ne kaikki johdot ja ne, niin se voi olla todella ärsyttävää, että se säästää kyllä paljon hermoja, että saa ihan hyvän kuuloiset äänet niin kuin sillä kameran omalla mikrofonilla. Mulla on muuten sellainen käsitys, että Sonyn kameroissa taitaa olla kauttaaltaan niin kuin paremmat mikrofonit kuin kilpailijoilla, että se kannattaa ottaa huomioon, jos haluaa semmoista niin kuin hyvää äänenlaatua sillä kameran omalla mikrofonilla. No jonkunlainen linssin suojus on käytännössä melkeinpä pakollinen tuolla ulkona kuvatessa, ettei mene roskia sinne kameran linssille. Ja mulla on tässä tämmöinen niin kuin UV-suoja, että mun on helppo sitten pyyhkiä roskat vaan tuosta päältä pois, että se ei tunkeudu tuonne kameran optiikkaan niin kuin syvemmälle sitten se pöly ja muu roska. Tämä on aika jämäkän oloinen kamera, mutta kyllä tämäkin on ottanut osumaa, että se on kuitenkin vähän eri asia kuvata olohuoneessa ja kuvata sitten tuolla jossain erämaissa ja retuuttaa siellä kameravehkeitä mukana, että toi murtunut tuosta jalustakiinnityksen ympäriltä toi muovi, mutta ei se nyt ainakaan toistaiseksi haittaa niin kuin käytössä mitään. Että vähän tietysti huolestuin, kun huomasin, että tuommoiset säröt on siinä, mutta mä mietin, se saattaa olla pakkasesta johtuen, että se muovi on ehkä heikentynyt pakkasessa ja murtunut sitten. Saas nähdä, kauanko tää vielä jaksaa tuolla mun kyydissä.
Tässä AX33 on 10-kertainen optinen zoomi ja se on ihan riittävä, että jos haluaa kuvata vaikka lintuja tai muita elukoita ja näin, niin saa sitten vähän matkan päästä niitä kuvattua paremmin. Tässähän on toki siis joku 120-kertainen digitaalinen zoomi, mutta sehän on vain myyntipuhetta ja huijausta se digitaalinen zoomi. Se todellinen suurennus on vain 10-kertainen ja sitten se kamera vaan niin kuin levittää sitä kuvaa isommaksi digitaalisesti ja se laatuhan kärsii siinä ihan tolkuttomasti. En käytä koskaan digitaalista zoomia. No toi zoomi ja tarkennus toimii tässä kamerassa tosi hyvin sillä lailla, että se moottorin ääni ei kuulu videon ääniraidalla niin kuin monessa muussa kamerassa. Että on kyllä tärkeä pikku yksityiskohta sekin. Mulla on tällainen aika iso 256 gigan SanDisk Extreme Pro muistikortti tuohon kameraan. Ja tähän mahtuu joku melkein 11 tuntia 1080p 50fps materiaalia, että siinä on pelivaraa sitten reilusti. Ja toi 4K vaatii tosi nopean kortin ja sen takia mä oon aikanaan hankkinut tällaisen nopean kortin, mutta mä en sitten sitä 4K päätynyt koskaan käyttämään, koska se kuvataajuus on rajoitettu 25 ja se ei näytä käsivaralta kuvattuna läheskään yhtä hyvältä kuin sitten 50fps. Nämä on vähän sellaisia makuasioita toki. Joo, eiköhän siinä ollut tarpeeksi nyt puhetta tuosta videokamerasta. Sitten on tämä action-kamera ja tämä on niinku selkeästi varakamera. Tämä kestää vettä hyvin ihan tämmöisenään ilman sitä sukelluskoteloakin. Tämä on 2 kertaa kaatunut jalustan kanssa järveen upoksiin ja ei mitään ongelmaa, sitten vaan kaataa mikrofonit tyhjäksi vedestä ja homma jatkuu. Tässä on tosi laaja kuvakulma, se on minimissäänkin 120 astetta, mikä tarkoittaa, että se on ihan niin kuin valtava se kalansilmäefekti siinä ja kaikki näyttää niin kuin etäiseltä. Ja tämä kamera ei edes tarkenna alle 0,5 metrin, että tämä ei muuten niin kuin sovellu mun käyttöön. Mutta tosiaan, jos on liian märkää tälle videokameralle, niin sitten mä vaihdan tähän. Videokamerassa ei ole timelapse-ominaisuutta. Jos mä haluan kuvata timelapseen, niin mä kuvaan ne sitten tällä. Tässä action-kamerassakin on ihan kohtalainen äänenlaatu, että erillistä mikrofonia ei tämän kanssakaan tarvitse ja ne mikrofonit on tuossa edessä. Pari sanaa jalustasta. Tuolla ulkona kuvatessa tarvii tietenkin jalustaa ja mulla on tällainen halvin mahdollinen rimpula, mitä rahalla saa. 20 vissiin maksoi tää Gigantissa ja tää on Hamastar 700 merkiltään tää jalusta. Tää on hyvin vaatimaton, mutta hoitaa hommansa ja tää joutuu välillä kovalle kuritukselle tuolla reissun päällä ja hyvin tää on kestänyt kyllä, et ei voi moittia. Äänen tallennuspuolella mulla löytyy sitten vielä tuollainen Roden videomikro, suuntamikrofoni ja tuollainen Olympuksen audiotallennin. Tuolla audiotallentimella mä oon tallentanut esimerkiksi lintujen ääniä, purojen ääniä ja tuommoisia muita luonnon ääniä niin kuin tuossa lähiretkillä kulkiessa. Et missään vaellusreissuilla en todellakaan kanna näitä mukana. No tuolle suuntamikrofonillekaan mulla ei ole ihan hirveästi käyttöä, mutta esimerkiksi tämän videon äänet on nyt tallennettu tuolla ja se on hyvä siinä, että se vähentää tästä huoneesta johtuvia kaikuja, kun se ottaa vain yhdestä suunnasta ääntä. No videot mä editoin sitten PC:llä tämmöisellä PowerDirector 15 ohjelmalla. Tämä PowerDirector on helppo oppia ja helppo käyttää ja se on saanut jotain palkintojakin siitä käytettävyydestä. No niin, tässä oli tämä mun selostukseni siitä, että minkälaisella kalustolla nämä mun videoni syntyy ja mulla ei muuta tällä kertaa. Minä kiitän ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!